videon. Oho. Oho. Hyvä Ode. Oden ehdotus pääsee videoon. Oden pitäisi kyllä olla opiskelija-aktiivi. Ihan selvästi. Hyviä ideoita löytyy. Ehkä mä koitan etsiä sen virkkauskoukun. Tai en mä kyllä tiedä vittu, mistä mä edes etsisin. Tällä nyt kävi huonosti. En tiedä. Missä se on se ohoi? Viisi piste vitoset. Ehkä se on sitten tää. Okei. Nyt tästä tulikin sienihatun tekemishetki. Sovitaan näin. Kaupasta saa koukkuja. Niin saa, mutta siihen tarvii myös rahaa, että ostaa joka kerta koukun, kun hukkaa sen jonnekin sohvan syövereihin. Ei voi tehdä sillä tavalla. Kun toi ale tulee voimaan, niin aion kyllä käydä. On tilaamassa happovärejä, niin pitäisi hommata varastoon valkoisia lankoja. Mitä on happovärit? Mä oon ihan niinku, ei mitä mä tein? Mitä mä tein? Plippy, plippy. Mä oon vahingossa permapännäsi ice cream stickin. Apua. Miten mä epäpannään? Oh, karseeta. Sori. Sori siitä. Sori siitä. Mä yritin jotakin tehdä. Mitä mä yritin tehdä? Happovärejä. Mä yritin tuolta klikata tuota happovärejä tälleen maalata, että mä voin googlettaa, niin mä voin permapännäsi ice cream stickin